Joo, sellaista olen saapunut tänne esittelemään. Strickbeardin reisihousut. Strickbeard.fi. Sieltä saa kaikkea herkkuu. Ainakin mä löysin itselleni helvetin hyvät. Totta kai jouduin puntteja lyhentämään vissiin tämän verran. Niin paljon on jalkapohjat lähellä persettä. Mut näissä on niinku tämähän on sääritasku, reisitasku, samat jutut toiselle puolelle, käsille taskut, vetokestyllisiä taskuja. Sitten tällä vyö tulee mukana. Tämä on kangasvyö. Sen voi joku vaihtaa, jos haluaa, niin johonkin muuhun. Sinne sopii Letterman tänne taakse mukavasti. Ja mitäs kangas tää nyt olikaan? Deminiä. Ja vitun, siis tässäkin on tilaa, jos on joku isomunainen. Ja sitten näissä kaikki näitä hienoja klipsejä. Täällä on sitten näitä vyötärön kiristysjuttuja. Tällaista pahaa ei saa kuin rahalla. Mutta erittäin stylit-tyyli. Mun täytyy tilata sieltä lisää palikkaa itteni päälle. Jotain hienoa. Täytyy kattoo. Mutta ei se mitään. Puntit joo lyhensin ja olit niin fiksu, kun mulla ei ompelukonetta, niin mä tietysti liimasin Loctitella. Lyhensin sopivaksi ja käänsin ja Loctitea ja painoin, niin ai vittu tuli sopivan pituiset. Hienot levelahkeiset perkele. Streetbeard.fi. Streetbeard. Kattokaa sieltä meinaa. Löytyy relet ihan kaiken näköistä oikein katuuskottavaa tavaraa. Siellä on pipoja, paitoja, housuja, maastohousuja, mustia housuja, erivärisiä, kaikenvärisiä. Ja erittäin ystävällinen palvelu. Mullakin tuli sieltä yhdet housut. Ja mä vertasin niitä noihin mun... Siis mä otin Fyrtin housuista, otin ton koko numero 52. Mä tilasin 54 vittu tällaiset pelleburjeet. Niin se on erilaiset koko merkinnät. Nää on nyt XXL ja mulla on noin 110 tämä, missä nämä housut on vyötärön mitta. Et siinä on niinku suuntaa antavaa. Mutta siellä oli nainen kuka neuvo kyllä ja että miten se mitataan. Että otetaan esimerkiksi levitetään lattialle nappi kiinni ja mitataan reunasta reunaa. Niin, mä en tiedä mitä siitä saa. Mun mielestä siitä ei kyllä tule ympyrä. No niin, lopetellaan. Morjens.